Tänään on jännä päivä. Tai tänään saattaa olla jännä päivä. Tänään nimittäin saattaa olla viimeinen päivä. Kun mun kroppa näyttää tältä. Tässä on mun raskaus vatsaviikolla 41 plus 5. Saattaa olla, että parin päivän päästä mä työnnän näitä vaunuja, tai sit saattaa olla, että mut lähetetään sairaalalta takaisin ja todetaan, että se saattaisi vielä kahden päivän aikana käynnistyä, tai sitten ne pistää siellä, jos ne toteaa, että okei, tää on jo vähän niin kuin, täällä on paikat kypsyneet, niin mä oon ymmärtänyt, että, tai mulle on puhuttu, että suhteellisen yleinen tapa käynnistää on siinä vaiheessa ballongit, mikä tarkoittaa, että mulla laitettaisiin pilluun tänään käytännössä niin kuin pari palloa, mitkä laajentaisi kohdun suuta mekaanisesti. Ja niiden kanssa tullaan yleensä vielä kyllä kotiin, jos kaikki niin kuin muuten on vaan sulla ok. Ja mulla on ollut kaikki ihan okei, okay, mulla on verenpaino, mulla on koholla, mutta sekään ei ole silleen mun mielestä niin kuin hälyttävän koholla. Mä toivon, että tällä käynnillä todetaan, että tuolla on vähän paikat kypsynyt, ja mä toivon, että tällä käynnillä mulle laitetaan ballongit. Tai mä toivon, että ne toteaa, että kaikki on tosi hyvin, eikä tarvi käynnistää, ja käynnistetään kahden päivän päästä, jos ei kahden päivän sisään synny. Mä toivon, että se on joku näistä vaihtoehdoista. Jos ei ole, niin sit se ei oo. Ja sit mä jään sinne joihinkin letkuihin ja lääkkeisiin ja näin edespäin. Tää raskaus on mennyt niin hyvin tähän asti, ettei ole ollut mitään ongelmia, niin mä niinku vaan silleen luotan siihen, että ei siellä ole mitään, hänellä ei ole siellä mitään ongelmaa, hän ei halua vain tulla pihalle. Tässä on mitä suvipakkaa sairaalaan mukaan. Mä otan nämä kaikki autoon, mutta en todellakaan ala kantaa mukanani. Mä otan yhden tämmösen, niin kuin mun tämmösen mukana tulevan laukun, mihin mä oon köyttänyt juomapullon. Sit sieltä löytyy perussärkylääkettä, puhelimelaturi, kameran akunlaturi, hiiri, tietokone ja läppärilaturi. Ihan sillä, että jos tulisi sellainen tilanne, että on aikaa ja tylsää, niin mun täytyisi tehdä yksi koulujuttu. Sitten täältä löytyy tyylikäs Liberon laukku. Tää on siis semmonen, minkä saa haettua ilmaiseksi, jos sä olet, en tiedä kriteereitä, mutta saa haettua ilmaiseksi kumminkin. Tänne mä laitoin semmoset niin kun perusasiat, mitä ihminen tarvitsee, hygieniatarvikkeet, kuten pesuaine, harja, ponnari, deodorantti ja hammasharjatahna. Sitten äitiyspakkauksessa tulleet liivinsuojukset, en omista enempää, ja noilla saa luvan pärjätä. Ja sitten nännivoide. Mä ajattelin, että tää on ihan hyvä ehkä olla mukana, koska sitten tätä voi laittaa huuliin ja niinku siis mihin vaan. Tää on vähän niinku semmosena huulirasvana mukana, mutta voin laittaa tänään nänneihinkin, jos siltä tuntuisi. Sitten tää niinku hoitolauku sisässä. Mä en sinänsä ottanut näitä sille, että mä oletan, että mä tarviaisin näitä. Okei, mä oon ostanut tämmösen alipaineen rintapumpun 20. En oo ostanut mitään kalliita rintapumppuja. Mä en ymmärrä imetyksestä nimittäin mitään. Musta tuntuisi tosi hurjalta ostaa joku yli 100 euron rintapumppu silleen vaan ostaa ja niinku kokeilla kepillä ja että onnistuuko, että mä aion kokeilla, minkälainen tämä on. Sitten mä uskon, että siinä vaiheessa, kun sä toivottavasti alat imettää ja näin edespäin, niin siinä sitten kyllä tietää, että minkälainen voisi sopii mulle. Sitten nämä on äitiyspakkauksessa tulleita Ultra Large 10 Plus terveyssiteitä. Ja sitten täällä on, koska mulle ei tällä hetkellä rahaa ostaisi ihorasvaa, niin mä otin tämmösen Liberolaukun mukana tulleen ilmaisen tämmösen vauvaöljyn. Jos olisi semmoinen olo, että on kuiva iho, niin voi laittaa edes jotakin. Ja sit täällä on ton Liberolaukun mukana tulleita parin eri kokoisia vaippoja ja sitten myös wipeseja. Mä en usko, että mitään näistä tämän laukun sisällöstä tulee tarviimaan tuo sairaalassa. Mä en ottanut näitä sen takia. Mä otin nää vaan tänne silleen kinda valmiiksi, että sit on aina laukussa, jos sä niin kun lähdet johonkin sen vauvan kanssa, niin sulla on aina laukus mukana
vaippaa terveyssydettä itsellesi. Tälleen. Sitten mä oon kasannut tänne tämmösen kirpparilta ostetun haalarin sisään kaksi eri asukokonaisuutta siitä syystä, että mulla ei ole niinku mitään hajua, minkä kokoinen ihminen siellä on. Nää on niinku siis 50 molemmat, mutta ne on niinku tosi eri kokoisia kumminkin. Yksi on tämmönen body ja tämmöset housut, potkuhousut. Sitten löytyy tämmöset käteen tämmöset tossukat. Sitten, jos sieltä tulisi pienempi yksilö maailmaan, niin täältä löytyy tuolla sukat hihassa, että ne ei hukku. Niin tääkin on 50, mutta tää on vaan tosi paljon niin kuin sirompi mallinen. Neuvolassa mulle on sanottu, että siromasta päästä todennäköisesti, mutta mä oon kuullut, että ihmisellä on sanottu sillä, että sieltä pötkähtää 4-kilonen pihalle. Niin on vähän silleen, että no otetaan kahden eri tyyppistä. Ja sitten tämmöset erittäin pienet pökät ja hattu. Tai sit mä laitan vaan ton toiseen. Mä nyt otin vaan niinku... Joo. Mä ite laitan päälle vaan jonkun tämmösen perusteepaidan ja sliistakin. Mutta sitten mut löytyy itelläni. Käytännössä sä et oikeesti tarvi mitään muuta kuin omat henkilökohtaiset hygieniatarvikkeet. Vauvalle kotiutumisvaatteet, autopappaa autossa ja sitten itelles niinku vaihto kotiutumisvaatteet. Nää on tämmöset vaihtostringit. Sitten nää on, mä en omista muita kuin nää yhdet imetysliivit, niin nää on sitten tämmöset mukavat, mistä mä saan niinku otettua klitissin helposti ja nopeasti pois. Ja sitten maailman hienoimmat tämmöset raskausmummo-pikkarit. Ihan siitä syystä, että mä en oikein omista muita pikkareita, mutta sit siinä synnytyksen jälkeen niin mä oon ymmärtänyt, että sä elät niinku vaipat jalassa, niin ei oikein stringejä siinä vaiheessa pysty käyttämään, niin noin sit kun lähtee kotiin niiden vaippojen kanssa, niin en mä tiedä minkälaiset ne on ne, mitä ihmiset pukee synnytyksen jälkeen. En mä tiedä, mulla on tosta parit puhtaat alushousut. Ja sitten yhdet tämmöset äitiysmalliset rennot housut. Ja sitten muuten mä kyllä pistän samat vaatteet, missä mä oon sairaalaan tullutkin, että en mä niinku paitoja ota mitään muuta. Mä en oo mitenkään semmonen kovin varautuja, pakkaaja, ihminen, tyyppinen tyyppi. Ja mä en oo siis niinku... Kun porukka on silleen, kaksi viikkoa laskettuun, sairaalakassi pakattu, niin sille miksi mä niinku pakkasin kaksi viikkoa etukäteen, kun mä niinku voin itse tarvita vielä jotakin vaatteita. Tai niinku tarvita hammasharjaa ja tämmösiä asioita. Niin jotenkin musta tuntuu niinku turhalta. Niin mä nyt tässä keräilin nämä ja noi lähtee mukana. Varuilta autoon. Että jos tulee sit semmonen, että kotiin tullaan sillä, että täällä on yksi ihminen enemmän, niin on sit kaikki mukana mulle. Juus on töissä. Ja mennään eka sinne lääkäriin ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu. Jotta tää ei menis vaan liian putkeen, niin mä tajusin justiinsa, että multa puuttuu sairaala, neuvolakortti, henkkarit puuttuu. Oma aikaisemminkin ollut äitiyspolilla käymässä ilman, että musta on tiedetty mitään. Et mä oon vaan kertonut henkkarin ja kertonut, että kaikki on raskaudessa ollut tavallisesti. Ja... Oikeesti. No niin, hiljaa! Mä en tiedä, kehtaanko mä enää uudestaan tehdä samaa temppua, koska mä en vieläkään tiedä, että näkeekö ne järjestelmästä mitään minusta, koska mä oon käynyt niin kuin 95% käynneistä Satakunnassa, neuvolassa, ja ne jotenkin on eri alueet, ne ei näe niin kuin sun tietoja ja sitten näin edespäin. Niin mä nyt menen vielä hakemaan sitä sairaalakorttia ja ajellaan yhteensä 30 kiloa ylimääräistä. Mikäs tässä ajellessa polttoaine maksoi 2,46 senttiä litralta. Että Tässä on syy, miksi Suvi Halinen ei ole tehnyt synnytystoiveen listaa, enkä mä oon silleen oikeastaan kaikki, mistä mulla on aina niin kun neuvola-ihmiset ja lääkärit ja kätilöt puhunut, niin aina ollut vähän se, että no ei mulle ole nyt niin väliä ja että
että kaikki käy, että on ihan uteliaalla mielellä liikenteessä, että en ole niin ehdoton minkään suhteen eikä ole mitään suunnitelmia. Nimittäin löytyi anatominen yllätys, niin kuin sitä kauniisti sanottiin. Okei, multa otettiin ihan perus tämmöiset toimenpiteet, mitä sulta otetaan, että katsotaan, jostakin syystä multa otettiin verikoe. Oliko se siitä syystä, että mun veritietoja ei nähty, koska ne on otettu Porissa ne verikokeet, en tiedä. Otettiin streptokokkinäytettä, eli pyöriteltiin pumpulipuikkaa emättimessä, välilihassa ja peräaukolla. Ultrattiin, kaikki oli ok. Ja mä oikeastaan tiesin, että tuolla on tapahtunut jotakin. Mulla on tullut semmoista vähän verestävää vuotoa. Mulla on supistellut, mulla on tuntunut vähän niin kuin olisi menkat, mutta se ei ole ikinä ollut semmoista kivuliasta. Tai jos mä niin kuin vertaisin sitä niin kuin mun menkkakipuihin, niin se ei ole ollut niin kuin mitään siihen verrattuna. Mä olin henkisesti varautunut, että ne pistää ballonkin tonne Inessiiviin, että varmaan siellä on edes sen verran kypsynyt, että ne pystyy ne laittaa. Ja sit se lääkäri alkaa laittaa sitä ballonkia ja totee, että hetkinen, onko täällä väliseinä, taisi olla sen nimi. Ja tämän kaiken jälkeen selviää, että mulla on tuolla alapäässä joku väliseinä. Mä ymmärsin niin, että niin kun se lääkäri pystyi niin kun sormilla tunnustelemaan tai niin kun jotenkin koskettaa, pystyykö se koskettaa sen vauvan päähän asti. Mä en tiedä, mut niinku tunnustelee sitä, kuin paljon mä oon auki niinku kahdelta eri puolelta. Eli siellä on joku niinku väliseinä. Ja sitten sinne kutsuttiin toinen lääkäri, joka tuli varmistamaan tämän. Tai niinku totesi, että kyllä, näin on. Siellä on väliseinä, mikä ei sinänsä ilmeisesti haittaa mitään. Että se joko repeytyy synnytyksessä, mikä ei kuulosta houkuttelevalta, tai sitten se vauva tulee kai jommalta kummalta puolelta pihalle. Mutta jotakin ylimääräistä siellä siis on. Ja niin kuin puhuttiin, että saattaisi olla jopa 4 senttiä auki, koska niin kuin pystyi molemmilta puolilta vähän niin kuin olisi 2 senttiä auki. Eli alkuun luultiin, että mä oon 2 senttiä auki, kunnes sitä ballonkia alettiin laittamaan. Ja todettiin, että mä pystyn niin kuin tunnustelee sua myös toiselta puolelta ja todettiin, että okei, sä ootkin 3-4 senttiä auki ja mä oon ymmärtänyt, että ballonki tippuu siinä vaiheessa sun sisältä pois, eli se laajentaa kohdun suuta just about siihen pisteeseen, missä pisteessä mulla kohdun suu oli jo, joten sitä ei olisi ollut varmaankaan kovin vörtti laittaa, sairaalalla oli tilaa, joten mulle ehdotettiin, että puhkaistaan sulta kalvot tunnin päästä. Nyt mä käyn hakemaan Juuson. Mä siis sain jo niin kun rannekkeen kaikkiin laitteisiin ja tunnin päästä ne mahdollisesti puhkaisee kalvot, mutta mä en ollut vaan yhtä jotenkin varautunut tähän. Niin, Juuso nimittäin sprinterillä töissä tonne sairaalalle, ei saa oikein mihinkään autoa parkkiin ja se on niin kun, mitä 10 € varmaan tulee parkkimaksuun vuorokaudessa. Ja ylipäätänsä me ei mitään järkeä kahdella autolla nyt kulkea, että kannattaa nyt yhdellä oikeasti mennä tonne. Ja näin, niin mä käyn hakemaan Juuson töistä ja napataan sille jotakin tavaroita mukaan ja mä otan sadettakin itselleni, kun täällä alkoi satamaa. Ja jotenkin mä olin ajatellut, että ehkä tässä menee vielä 2 päivää, mutta mulla jotenkin tuli semmoinen olo, että ei tässä ehkä meekään enää 2 päivää, nyt mua itkettää. Mut kaikki oli siis hyvin, mitä ultrattiin ja niin kuin tälleen näin, että miten päin se on ja kuinka on paikat kypsyneet ja näin, niin kaikki on ihan hyvin. Mikä on sun mielipide siitä, että vuorokauden päästä sä todennäköisesti olet isä? Vastuu painaa hartioita. Tiedättekö katsoa, että miksi kutsutaan miestä, joka ei ole käyttänyt kumeja? Isäksi. Meillä ei ole yhäkään isofikseja autossa ja toi turvaistuin keikkuu. Ei se mitään, kun varpeisten teema on isofiksien asennon. Joo. Mutta ne ton saa onneksi turva. Eikö ton saa turvaa vielä? Eikö kun iso fiksi haetaan. Tulee kotiin, tässä on todennäköisesti 3 päivää aikaa ennen kuin
Voit joutua aikaisin tänne. No siinä on sulle tekemistä sitten taas tänne. Joo, parkkihallissa. Joo, sairaalan parkkihallissa asentaa isofiksit autoon. Me ollaan aina ajallaan Juuson kanssa kaiken suhteen. Keitin itselleni pienet matkakahvit. Mun ei tee hirveesti kahvia mieli, mutta vähän voi. Kato, jos provosoitus tuosta kahvista ja potkasit itsellesi vauhtia, niin se tuli äkkiä pihalle. En mä siitä tiedä, mutta ehkä paska voisi lentää paremmin, niin sitten ei paskantaisi niin paljon synnytyksessä salissa. Heipä hei ja tervetuloa meidän mukaamme synnytysosastolle. Tilanne näyttää tällä hetkellä täällä. Suvilla on kalvot puhkaistu ja hänellä on tällainen vuoden 2022 seksikkäin OOTD. Mutta on oikeesti mukava tää kaapu. Supistelee suht säännöllisesti omasta mielestä. Ja... Mut ei oo mahdottoman kivunilta. Ei oo ei. Tekis mieli paskantaa, mut jotenkin mua pelottaa mennä paskantaa tonne. Suvin suurin pelko on paskantaa sängylle. Sitten mulla on vähän pistetty. Joo. Oli tänään vähän hoitajilla huono sihti, niin Suvia kupattiin kolmesti. Mutta me jatkamme täällä. Mun on pakko mennä paskalle. Lisää tilannepäivityksiä luvassa hetken kuluttua. Tässä on ruumutour. Juuso. Sitten meiltä löytyy täältä sänky, missä on vähän eritteitä. Sitten... Tän saa ilmeisesti levitettyä, että niin kun Juusokin pääsee makuultaan, sitten täältä löytyy keinutuolia, puolapuuta, tarvikkeita laatikostoista ja, no niin, ja supistaa. Tuolla on vessa. No niin, nyt voimme jatkaa. Täältä löytyy vessa, missä on no varmaan sellaiset seksikkäät alushousut, mitkä mulla on nytkin jalassa, sidettä, tämmöistä, että varmasti ei tule ohivuotoa. Ihan tyylikäs vessa. Tässä olen minä. Tällä hetkellä mulla on siis kanyyli pistettynä. Tuo kattoo jotakin supistuksia kai. Ja sitten mussa on tämmöinen asia. Ja toi piuha menee, on tällä hetkellä se vauvan päässä kiinni ja se mittaa vauvan sykkeitä. Tuolla näytöllä näkyy kaikki asiat, mitä musta mitataan tai tuolta mitataan. Ja tää on tämmönen ihan hieno. Tekee kipeätä ja oikeesti sattuu, mut sit kun tietää, että se menee ohi, niin tiiäks, ei se ole niin paha. Mut sitten niinku, oikeesti mun niinku tällä hetkellä kaikista eniten turhauttaa se, että mä en saa syödä. Niin kun sitä kipuukin enemmän, mä vaan toivoisin, että saisi syödä. Tämä syömättömyys ja juomattomuus siis sen takia, koska multa löytyi tuolta alakerrasta ylimääräistä, siis se väliseinä. Niin piti varautua siihen, että jos tää menee sektioksi tai jos tulee jotakin komplikaatioita, mikä ikinä se voikaan olla, on se sitten, että tuo lapsi ei mahdu tuolta pihalle. En osaa sanoa, mitä kaikkia mahdollisia skenaarioita siinä loppupeleissä on, mutta jos kaikki ei olisi mennyt hyvin, niin sitten... oltais voitu leikellä. Ja mä olin koko päivän aikana syönyt aamusta joskus 8 aikaan pienen kupon puuroa raijuustolla ja 2 porkkanaa ja sitten mä olin syönyt päivällä 2 ruisleipää ja kello alkoi olla jotakin 5 ja mun olo oli vaan tosi heikko. Jotenkin kun sä tiedät, että supistuskipu se menee ohi. Sulla on vähän niin kuin maailman pahimmat menkat, mutta ne ei edes ole niin pahat kuin menkat, koska sä tiedät järjellä, että tää kipu menee ohi, kun sä vaan hengittelet, niin se menee ohi. Se on niin kuin loppupeleissä tosi pitkän aikaa mun mielestä oli tosi siedettävää, mutta nälän tunne tai semmoinen heikotuksen tunne, se ei mene ohi. Plus mun mielestä lohtusyöminen on silleen aina kivaa, tai jotenkin mä olin ajatellut, että mä lohdutan itteeni synnärillä syömällä jotakin hyvää, mutta en saanut syödä enkä juoda, ja oli vaan semmoinen heikottava tunne ja jäätävä janon tunne, mutta ei saanut juoda, ja näin. Suville laitettiin juuri oksitysyn, sokeritippa.
perusliuoskoa. Koska Suvi ei saa nyt syödä tällä hetkellä. Tässä näemme supistustaulukkoa vähän. Ja sykkeet. Kovat on supistukset ja sykkeet. Iskä on innoissaan. Sain epiduraalin ja mä niin kuin kaikki sanoi, että se on taivaanlahja ja se on sitä. Tavoitteena ei ole ollut mikään orgastinen vesisynnytys, koska mä vähän niin kuin arvasin, että mä en kestä tätä kipua. Mitä mä olin ehkä 5,5 tuntia ilman mitään, mutta sitten, tai en mä oikeastaan pyytänyt epiduraalia, vaan mulle vähän niin kuin sanottiin, että nyt haetaan sulle jotain voimakasta lääkettä ja sitten mä sain piikkiä. Olisi mielenkiintoista tietää, kuinka paljon on niin kuin auki. Mm. Kyllä mulla tietysti tuli semmoinen, että kohta lentää oksennus niin kuin tuossa just ennen sitä epiduraalia. Sitten semmoinen niin kuin, semmoinen kipu, horkka, oksennus, pahoinvointi. En mä oikein osaa selittää. Haluaisin vaan nyt niin paljon ruokaa, mutta mä en saa syödä. Supista. Joo, tulee sellainen lihastarina, mutta ei niinku saatu. Hän on täydellinen. Tässä on hänen ihana äitinsä, joka juo juuri appelsiinimehua onnellisena. Oikeesti mä en ole koskaan tullut ne onnelliseksi mehusta. Mä en ole tiiäks juonut. Repeämiä tuli hyvin vähän. Suvia ommeltiin vain 25 minuuttia. Se on ihan tavallista.